Moi, Milla täällä taas. Mä kuvasin vajaa 3 vuotta sitten ensimmäisen videon tänne kanavalle. Ja sen jälkeen mä en ole julkaissut mitään. En olisi kuvannut mitään. Joten nytten se ensimmäinen video oli siis kuka mä olen. Niin nyt tämä on, että kuka mä olen nykyään. Koska siitä on tosiaan melkein 3 vuotta. Ja asiat on muuttunut aika paljon siitä, kun mä oon ollut 16 vielä peruskoulussa ja asuin äitin luona. Ja silloin oli paljon kaikkea häslinkiä siinä ympärillä. Niin mä ajattelin, että käydään ne kysymykset, mitä siinä videolla oli, niin uudestaan läpi. Ja sitten mä voin kertoa vähän muuta itsestäni sitten lopuksi, että mitä muuta ei näissä kysymyksissä tule. Mä koitan nyt vähän tiuhempaa tahtia käydä noita kysymyksiä läpi, kun me lähdettiin päikkäreiltä, eikä ole mitään takuuta kauan, kun tässä viihdytään. Tässä näin vain. Mutta siis sisaruksista ja perheestä, niin edelleen 4 sisarusta. Perhe, jonka kanssa asun, niin mies ja meidän pieni vauva. Ja totta kai perhettä on sitten muutakin, jonka kanssa sitten ollaan yhteyksissä enemmän tai vähemmän. Ja niin poispäin. Sitten kysyttiin ikää. Mä olen siis 19 nykyisin. Ja vuonna 2005 syntynyt. Sitten kysyttiin lempiruokaa, niin se on varmaan se nugetit vieläkin. Ja lempiväri on pinkki. Sitten oli paljon kysymyksiä lävistyksistä, mutta niitä on nykyään vain 4. Ja lemppari on kielikoru ja mä oon ottanut ne Undergroundissa Jyväskylässä. Ja voin suositella sitä paikkana. Sitten oli tatuoineistakin kysymystä, niin niitä on jonkun verran, en ole laskenut. Kaikki on itse tehty ja joskus silloin 2 vuotta sitten. Ja niin, haluaisin lisää. Niinkö? Ja sitten kysyttiin pituutta 167. Sitten oli parhaista kavereista, niin en mä heitä nyt tässä luettele lempinimiä. Mä oon kavereiden kesken mippis. Unelma-ammatti. Niin se on, ei mulla ole mitään tiettyä unelma-ammattia, että mä oon lähdössä nyt opiskelemaan vanhempainvapaiden jälkeen elokuussa. Niin hiusalaa. Mennä peroon silloin noin vuoden ikäinen. Niin silloin lähden sitten opiskelemaan. No niin, hiusalaa. Ja sitten mulla on muitakin, mitä haluais ehkä joskus kokeilla, niin eläintenhoitajaa ja sitten lastenhoitaja. Se on semmoinen, että päiväkodissa olisi kiva olla töissä tai sitten jossain, missä on eläimiä. Että ne on semmosia, mistä tykkään. Sitten kysyttiin asioista, joista on kiitollinen. Niin tosiaan perheestä, ystävistä ja läheisistä. Ja ihan siis niin kuin elämästä. Kiitollinen elämästä ja siitä, että ollaan tässä ja terveitä ja niin. En mistään silleen sen kuumemmasta. Sitten oli kysytty unelmista, että mikä on suurin unelma. Niin mä sanoisin, että oma kotitalo, semmonen niinku oma omistus, oma kotitalo ja ehkä meidän naperolle sisarus tai sisaruksia ja eläimiä. Eläimiä haluan myös, että ihan semmonen niinku onnellinen loppuelämä, kiitos. Sitten oli kysytty ihan tuosta koulun käynnistä, niin tällä hetkellä niin en siis ole koulussa, vaan olen vanhempainvapaalla. Niin, kouluun lähden sitten ensi vuonna. Ensi vuonna lähden kouluun.
Ja sitten oli kysymys, että MP-rasismi, niin ei mulla siitä ole vieläkään mitään ihmeellisempää mielipidettä. Kaikki on semmosia kuin ne on. Sillä selvä. Jos sä olet hyvä ihminen, niin sä olet hyvä ihminen. Jos sä olet paha ihminen, niin sä olet paha ihminen. That's it. Ja sit kysyttiin, että miten menee. Mulla menee todella hyvin. Todella hyvin menee nykyään. Ei niin kuin mitään valitettavaa. Toki on noita rankempia aikoja elämässä välillä, mutta niistä selvitään ja jatketaan eteenpäin. Mutta siis hyvin menee. Ja saa mennäkin. Ei mulla oikeastaan muita kysymyksiä tainnut olla. Mutta sen verran mä sanon, että tosiaan miestä tai lasta niin mä en täällä näytä. Että he haluavat, tai siis mies haluaa pitää itsensä poissa ja mä haluan miehen kanssa pitää sitten meidän lapsen pois täältä, että tää on ihan mun tämmönen oma juttu. Se video oli sitten siinä. Jos on jotain kysyttävää minusta tai mun elämästä tai jos on jotain videoita, mitä haluatte, että koitan kuvata, niin laittakaa kommentteihin. Ja ei mulla muuta. Moikka!